molluskista. Minä alan purkamaan Teutsvaaria, katkaisuoperaatio. Otin jo sitä pellit pois ja sivupellit ja etukuorma ja otin vielä toisen puolen kiinni. Niin. Se vuotaa Kampiakseni Stefalta kytkimelle öljyä. Niin sieltä katkaista ja katsoo, että mikä on homman nimi. Niin. Siinä on nippeliä ja nappelia, mitä pitää ottaa pois ja muuta. Niin. Joskus aikaisemminkin on tehnyt tämän, mutta siitä on aika. Mennään vähän miettiä se. No niin, lähti toinenkin kiinni pois. Sitten tuolta hydrauliputkia ja letkua irti. Ja tuonne tehnyt joku kottarainen pesäänkin tänne. Tää on seissyt, että vähän siirrelty aina välillä sitä. Niin onpahan tuonne kerennyt jossain välissä käydä tekemässä pesää. Ei ne kysele, että olisiko mahdollista. Jos samat säännöt niilläkö meille. Meidän pitää kaiken maailman rakennusluvat hakia, että saisiko helppoa luonnon elukoille. No niin, minäpä kahtelin, että mitä ottaa seuraavaksi. Öljylirise. No jarruputkia vielä ja sen semmoista. Tuostahan se katkii jo tuosta. Niin. Jarruputket irti. Lähteekö? Millä? Siis eihän nämä ole ohjaustehosti. Piisee mitään. Se ei ole ensimmäinen kerta. Ei luko velttämään. No. No niin, ei se koottaa. Antapa valua sinne rauhassa.
No nyt on se jarruputki. Etujarru. Mutta miksi nuijuu? Tämä on tämä maatilasoppi. Ja jakohaffa. No. On se hyvä tuo. Jakohaffankin aina väliin. Miten se? Ottaa lasi. Ei näe. Pyöriikö se? Tuosta. No. Ne on niin vanhat liitokset, että on jäänyt oikeestikin. No. Olkoon sinä vähän aikaa, miettikö. No niin, lähtihän se jarruputki kohtiin tuolta asti se irti tuolta noin ja käänteli sen tuonne. En tiedä, oli niin lujaasa se liitos, ei se sitä lähtenyt. Ainakaan minä saada. Sitten toiselle puolelle. Toiselle puolelle. Tästä hydrauliputkia ja sitten katsoo, että menikö sillä tuolla mitään. Tuo pelti ottanut. No niin, jatketaanpa siitä. Niin, tiedän, että lähtisikö tuosta. Tämä on molemmat. Se kumpi lähtee leipommin. Mihin jäänyt se klemmari? Auva. Mutta mihin? Jaha, miten se saisi tuon putken tuosta? Mäpä haen putkipiit ja väännetään tuon letkumerkin. Kokeilepa näin. Kunnon vanhat putkipiit. Kumpaa suuntaan se lähti? Mene! Ei kumpaankaan.
Tiukka on. No vetäisikö poikki vaan tuntuu? Laitetaan sitten uuden. Mutta ei nyt putkia se on. Täällä nyt kun niin. Tästä olla toinenkin, joka tyynnettäisi tuonne. No! Eipä sinä heilu. Huhhuh. Vielä niin perkelen kuumakin. Ei se lähde. Kohta lähtee. Oi. Antapa sinä valua. No niin, siellä on öljyjä monenlaisia. Vaan on tuo piippu lujaus. Ei siinä ole muuta kuin pitäisi vaan nostaa, mutta ei täällä tunnu. Ei tämä muuten tätä mitenkään ole kiristetty. Tuntuu tuossa, että se on ihan vaan, mutta se on niin novennut kiinni. Kauan ollut. No, pitää rynkytellä sitä. Tässä saa tuo yläpelti pois tuosta, niin pääsis näkemään, että mitä menikö sinne tuolta ylhäältä mitään. Katsellaanpa, että lähteekö. Joo, ei se suosiolla halua lähteä. Pitää vetkutella se irti, niin sittenhän sitä saa tuo ja tarkistettua tuo, että mitä täällä on tuolla vielä purettua, niin sittenhän saa ruveta katkaisemaan. Asentaa tuo rata tuonne alle ja hyvä rata. Siinä on rataa tehtynä. No. En minä tiedä toimiiko se, mutta saa sitä ihminen kokkeen. Joo. No niin, katsotaanpa sitten seuraavalla kerralla, että miten se lähtee se katkaisu etenemään. Jätetään tämä tähän. Kohta alkaa ripsaa vettä. No niin, se on moro.